Jeesus rukoilee, että me, hänen seuraajansa, olisimme yhtä. Siis yhtä mieltä, yhdessä, yhteisymmärryksessä, yhteistyössä. Toki hän toivoo sitä meidän itsemmekin takia, mutta ei vain siksi. Jeesus rukoilee meidän olevan yhtä, jotta maailma uskoisi, jotta meidän julistuksemme olisi uskottava. Miten seurakunnan näistä lähtökohdista sitten tulisi elämässä järjestää? Se ei olekaan helppo kysymys. Voitaneen lähteä siitä, että isossa seurakunnassa pitää myös toiminnan ja toimintatapojen olla monipuolisia, jotta jokainen voi löytää oman paikkansa. Tämän monipuolisuuden toteuttaminen on jossain määrin helppoa. Sitä syntyy kuin itsestään, kun sanoista asioista kiinnostuneen perustavat omia mielipiteitä, ottavat itse vastuuta ja alkavat toimia itselle mieluisella tavalla, tietysti kristillisen uskon puitteissa. Siihen meitä kaikkia rohkaistaan. Kuitenkaan meidän seurakuntana ole vain joukkoa erilaisia kuntia, toisistaan erillisiä valmistuspiirejä. Haasteet tulevat esiin esimerkiksi silloin, kun meitä kutsutaan seurakunnan yhteiseen juhlaan messuun. Yritämmekö viettää sellaista messua, joka tyyliltään sopii kaikkien mahdollisesti henkisesti, visuaalisesti, musiikillisesti ja ajankohtaisesti? Vai järjestetäänkö monta erilaista messua, jotta voidaan ottaa huomioon erilaiset kellonaikatalouden musiikkityylit, kokoontumispaikka, miellyys, erilaiset uskosta puhumisen tavat, eri ihmisryhmien elämäntilanteet ja niistä nousevat sisältökysymykset. Osalle Olarin-seurakunnan jäsenistä tämä kirkkotila, oma kotikirkko, on läheinen ja rakas. Se julistaa valoisuudellaan ja juhlallisuudellaan Jumalan suuruutta ja evankeliumin iloa. Joillekin se voi kuitenkin olla kulttuurisesti aika vieras ja siksi vaikeakin ympäristö pyhän kohtaan. Osa voi kuulla Jumalan puhuvan rauhallisessa rukouksenomaisessa saarnassa, kun toiselle lukkoaisi paremmin teatteri tai videoputki. Osa saa viikosta toiseen voimaa ja iloa urkujen komeasta äänestä, virsien paukusta. Kun joku toinen ei niin välittäisi kuulla juuri tuolta soituttelua, haluaisin laulaa uskostaan vaikka rukujen ja sähkökitaran säästössä. Osa ei laulaa sitä vielä 10 aamuista, kun kerrankin saisi viikonloppuna. Onpa viime viikkoina saanut pienikin aikaisessa jopa kirkkokahvien tarjoilusta. Pitääkö aina olla kahvia mulla ja karinapien voita? Vaiko joskus pizzaa ja kokisuja ja salattia ja patokia? Me olemme ärsyttävän erilaisia joskus. Ja sen asian kanssa meidän vaan on tultava toimeen ja yritettävä nähdä siinä myös elämän rikkautta. Eivät erilaiset luonteet, musiikkimalut ja ruokatottumukset sittenkään ole riittäviä syitä ajatella napit vastakkain uskon sisällöistä. Yhteisymmärrys, seurakunnan ja kirkon yksityys edellyttääkin 3 asiaa. Ensinnäkin meidän olisi hyvä ymmärtää, mistä erilaisuus johtuu, sen myötä hyväksyä erilaisen hengellisyyden
elämästä, vaan sietämistä, suvaitsemista ja tarpeellisessa määrin yhteistyötä. Parhaimmillaan se johtaa hedelmällisiin keskusteluihin ja yhteiseen näkemykseen. Mutta usein kummastakaan osapuolesta ei tule ihan toisensa kaltaista, eikä tarvitse. Toiseksi, meidän tulee seurakunnan toiminnassa nykyistä rohkeammin antaa tilaa erilaisille tyyleille ja toteutuksille. Eikä yrittää selittää, että juuri tämä paketti viestejä saaminen pitäisi kelvata myös kaikille niille seurakuntalaisille, jotka tältä viikosta toiseen ovat poissa. Ja vain tänne tulevalla voi olla kristitty. Monille tänne kokoontuneille tämä Olarin kirkkomessu on tärkeää, eikä tätä pidä ottaa meiltä pois. Mutta maailma tarvitsee monenlaista todistusta. Kolmanneksi, meidän tulee seurata Jeesuksen esimerkkiä ja rukoilla. Rukoilla keskinäistä yhteyttä ja ykseyttä, kunnioituksen ja anteeksiantamuksen ilmapiiriä. Rukoilla Jumalalta anteeksiantoa silloin, kun pyrkimyksissämme epäonnistuu. Ja ennen kaikkea rukoilla pyhää henkeä, jotta se vahvistaisi uskoamme, lujittaisi keskinäistä rakkauttamme, pitäisi yllä seurakuntaa, rohkaisisi meitä yhteiseen todistukseen Kristuksesta, jotta maailma uskoisi. Vaikka haasteiden ja erottavien asioiden lista on ehkä pitkä, on sittenkin yhdistävien asioiden lista paljon merkittävä. Meillä on yksi yhteinen Jumala. Kristus on meidän kaikkien vapahtaja. Pyhä Henki on lähetetty voimaksi ja uskon vahvistukseksi meille jokaiselle. Me lausumme messussa saman uskon tunnustuksen yhteen ääneen.